Sen tää päiväkodin työ on, kun tossa ei. Ei. Voi jumalauta. Mä nyt stelttinen. Ei. Mä oon tässä stelttinen. Mä oon nyt mä olin tossa pelillä. Mä oon stelttinen. Pam pam pam. Ai vittu. No, kaipa mä lähden tästä kotiin. Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out. Lee. Enkä paistu koukus. Joo, mä voin hoitaa sitä tällä kertaa. Sä se kattoo mua. Kellari tolleen. Se on hyvä, kun... Mikä vaikkeli täällä on? Mitä persettä? Mitä mitä se tarkoittaa? Ai perkele! Mä availen vähän ovea täällä. Oho! Se juoksee näin perässä. Oi vittu, se ei nähny, mä menin vissiin. Holy Jesus! What is that? What the fuck is that? Se tikaks niitä streamerin. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. Tää on vähän ikävä paikka, se tuota ovesta tulee, niin se ei tosiaan hirveesti. Nyt on muuten sit huoneessa ottaa vähän kiinni. Siit voi kyllä. Nice. Mä sanoin, että kisuli huutaa. Juu, mä sanoin. Miks se kisuli huutaa? Miksi se huutaa niinku pitkään putkeen? Miksi se tulee suoraan tänne ja pisti moottorisaan käyntiin? Nice. Miksi se pistää mut Banjot siinä? Noi saatana. Vittu. Nyt. Surprise, motherfucker! Mahtava. Oi. Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out. Kolme pientä elefanttia marssineen. Hatton, Lane ja eteenpäin. Skamat oli hauska niin. Korjasivat he matkan yhden generaattoriin. Kai mä hyppään vittuun tästä. Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out. No thanks, don't mind me. I'ma just grab my stuff and leave. Excuse me, please. I think we did a pretty good job so far. Mistähän löytää sitä tuteen? Ai se oli henki siltä lähtee, jee. Tuleekohan se tätä kenua katsomaan? Kontola alkaa kohtale valmistaa. Ja sä lähdit jo vähän etukäteen, et mä saan jokken perseeseen. Vittu, sieltä se jokke on, sieltä se tulee. Ajaa seinää päin. Vittu, mikä noobi, sen mä näin. Oi vittu. Tää on Boris. Täällä on joku jätkä sun perässä.
Damn, son! Mitä laatikko perkkeä mielellään? Banaano. Ei olis tois kokkori. Meillä on aika dynaaminen tiimi tässä. Ei vittu, mä menin vahingossa kaappiin, voi helvetti, mun piti lyödä toi lavaa, saatana. Lying co-continental. Se on Draper. Master. Joo, ehkä joo, Banjo eka. Ei helvetti, mä odotin sitä dikesti. Täs vähän lakas, niin mulla kesti vähän kauan. Tää vähän lakas, niin mulla meni vähän aikaa. Hyvä, että lapsjälkeen ei ehkä GG-isi varmaan todella. Tulee todennäköisesti vähän GG-isi. Tää vittu, meillä on tuolla 2-1. Ei oo vittu totta. Lähti heti vittu, se varmaan katkes netti. Noo.